Hiio, hei ulkoilma ihmiset. Nyt oltais viimeiset 3 videoa reppailtu noitten varustevideoiden kanssa. Eiköhän aika asettaa taas luontopääosaan ja kattokaa mikä maisema. Mut tervetuloa mukaan tämmöselle yhden yön reissulle. Jes, elikkä me oltais tultu virkistäytymään tällaiseen Palakosken virkistysalueelle, joka löytyy Vihdistä. Mulla tosissaan pitkä työputki oli tossa noin ja nyt olisi parin päivän vapaat ja kaipas jotain uutta ja palan rauhaa. Niin kattelin tosta aamulla eri retkivaihtoehtoja ja Uuvin sivuilta ja löysin tällaisen Palakosken retkireitin Vihdistä, niin päätin tulla tänne näin tutkimaan mestat. Ja tää Palakosken alue käsittää kaikkinensa 84 hehtaaria, eli tää riittää tälleen yhden yön reissuun varmasti tosi paljon tutkailtavaa. Niin lähdetään kattoo mitä kaikkea täältä löytyy. Se mikä mua tässä nyt ensi toikseen kävi kiehtomaan tässä alueessa. Ai vitsi, aurinko paistaa kivasti. Niin että täällä oli aika paljon vaihtelevaa maastoa ja korkeuseroja. Eli toi alun matka oli aika pystysuoraa nousua ja pääsi heti tällaisille hienoille kallioalueille, mistä aukesi aika kivat näkymät jo tonne yhteen suuntaan. Sen lisäksi täältä pitäisi löytyä toi itse Palakoski. Elikkä päästään nauttimaan myös kuohuvista vesistä. Ja sitten on sellainen näköalapaikka kuin Mummusali. Niin sieltä pitäisi aukea sitten ilta-aurinkoon erittäin hienot näkymät. Niin mä ajattelin laittaa sitten riipparin sinne pystyyn tossa illan tullen. Ja tää on tosissaan 4,3 kilometriä pitkä tämmönen Palakosken reitti. Tää on merkattu tollasilla oransseilla reittimerkeillä ja se Mummusali on aika lailla puolessa välissä tätä näin. Ja mä lähdin nyt kiertää tänään tälleen pidemmän kautta. Tässä pitäisi olla muutama näköalapaikka sitten tämän päivän matkan varrella. Mikäs sen hienompaa kuin ihailla tällaisessa puolipilvisessä kevätsäässä sitten maisemia. Tästä aukesi heti ton kallioalueen jälkeen tollanen pieni suonpätkä. Aika huumaava suopursun tuoksu tuli heti nenään.
kyllä erittäin hyvät ensivaikutelmat tästä paikasta. Tuon suopätkän jälkeen hypättiin tuohon metsän siimekseen ja sieltä aika pian taas lähdettiin nousemaan tällaista kallioa ylöspäin. Siinä on kyllä yksi hienoimmista kelopuista, mitä on vähän aikaa nähnyt. Harvoin näkee, että ne säilyttää noin massiiviset oksat vielä kuoleman jälkeen. Hieno kierteelle mennyt runko ja naavaa ja muuta roikuskelee siellä. Hieno, hieno vanha herra. Keloista puheen ollen, niin tästä löytyikin yksi mukava kelopuu penkiksi. Pidetään kahvitauko tässä näin. Ollaan tässä kallion päällä ja aurinko paistelee mukavasti tähän tuolta puiden lomitse. On kyllä nätti paikka. Hiki meinaa tosissaan tulla. Tänään piti olla viikon viilein päivä, mutta kuumahan tästä tulee. Huomiseksi on luvannut täysin aurinkoista ja melkein 15 astetta. Nyt on sellainen 10 varmaan tällä hetkellä. Hyttysiäkin rupee olemaan jonkun verran. Nyt eletään siis toukokuun 17. päivää. Näin ne pirulaisetkin on jo herännyt tähän maailmaan. Tosissaan kahvin plöröt keitellään nyt ja hyvä välipala tämmönen pähkinäpatukka. Kahvia varten mulla on taas presso mukana. Saadaan keitettyä hyvät nopeat kahvit. Täytyy kyllä sanoa, että ensivaikutelma tästä Palakosken reitistä on kyllä todella hieno. Täällä on vähän niin kuin kaikkea, eikä olla vielä edes veden ääreen päästy.
Mä oon jo ihan ällikällä lyöty jo valmiiksi. Tosissaan sieltä mummusalin näköalapaikalta, niin siitä pääsee sit alas, missä kulkee. Voiks koski kulkee? Mut se pala koski kuohuaa siellä alhaalla. Katsotaan, mennäänkö jo tänään katsomaan sitä vai jääkö se sitten huomisen päivän jutuiksi, kun vedetään toi reitti sitten loppuun. Noin. Se saa muhia siinä nyt muutaman minuutin ja tekeytyä ja kohta päästään hörppimään kunnon kaffet. Huhhuh. Kello on tosissaan 6, että tässä on 4 tuntia valosaa aikaa vielä. Mä en nyt oikein tiedä edes paljon mulla on matkaa jäljellä sinne mummusalin paikalle, mutta ei varmaan hirveesti. Ei tästä aio tänään tulla kuin joku 2-3 kilsan väliin tää patikka. Eiköhän me kutsuta tätä valmiiksi. Ai ai ai. Kyllä kelpaa. Ai. Nyt kun tässä hörppii tätä kahvia tästä heinintaiteen tekemästä kuksasta, niin tuli myös mieleen, että Niina, joka voitti sen kuksan arvonnan, niin on saanut jo oman kuksansa heiniltä kotiin. Ja äärimmäisen hienon kuksan heini oli Ninnille tehnyt. Mä voin lukea tästä vähän Niinan sähköpostista taustoja tähän näin. Itselläni oli muutaman vuoden vanha kuksa, jonka toimitin Heinille. Minulla oli piirroksen suhteen muutama toive, jotka Heini toteutti aivan loistavasti. Kohti katsova susi, korppi ja kelopuu. Mystinen korppi on yksi lempilintujani, jonka kohtaa melkein jokaisella metsäretkellä. Korpin silmältä ei korpin metsässä salaa pääse kulkemaan, ja se tulee yleensä aina tervehtimään kulkijaa. Sutta en ole luonnossa kohdannut, enkä varmaan tule koskaan kohtaamaankaan, mutta kuksassa kulkee mukana tämä veikeä susi. Kelopuu, tämä kahdesta syystä. Ensinnäkin löydän itseni usein kulkemasta metsässä kelopuun luokse. Niissä on jotain vangitsevaa, ikiaikaista, kunnioitusta herättävää. Toisen syyn saatatkin arvata. No saatanhan mä. Kiitos vielä kerran. Olen tätä kuksaa ihastellut jokaisella käyttökerralla. Ja niin ovat kaikki, jotka ovat sen nähneet. Tuo paljon iloa ja hyvää mieltä. Kevät terveisin Niina. Ai vitsi, tää on just se syy, minkä takia tätä juttua on niin mahtava tehdä ja jakaa tätä iloa, minkä itse kokee täällä luonnossa ja on saanut tällä YouTubella ja Kelo ja luonnosta jutulla aikaa. Ja se on kiva laittaa se hyvä jakoon. Ja kun sen hyvän laittaa kiertämään, niin se yleensä myös tulee takaisinpäin. Ja tää malja menee Anna sulle. Eli yksi mun katsojista rupes tekstittämään näitä mun Keloja luonnosta videoita englanniksi, että ne vois tavoittaa mahdollisimman laajan yleisön myös maailmalta. Mulle ei tosissaan aikaa ja resursseja siihen tekstityshommaan tämän kaiken muun lisäksi on. Laitoin siitä yleisen ilmoituksen tonne Kelojan luonnosta yhteisöön ja Anna tosissaan ilmoittautui näpyttelemään niitä tekstityksiä ihan vaan omaksi harrastukseksi. Kiitos vielä kerran. Joo, eiköhän se kahvitauko
ala olemaan siinä ja lähdetään jatkamaan matkaa. Me muuten ostettuu tähän rinkkaa varustelekasta tällainen rintaremmi, niin sai muutamalla eurolla sieltä. On kyllä ihan hyvä lisä tähän näin. Alright, homma jatkuu. Sitten näköjään taas laskeuduttais tonne alas metsän siimeksi. Tää on tosissaan merkittykin vaativaksi reitiksi ihan näitten korkeuserojen ja juurakoiden ja näitten takia, että ei missään nimessä oo helppo reitti. Mutta itse nautin tästä nyt, kun on niin vaihtelevaa maastoa. Paljon kaikkia mitä ihmetellä. Täälläkin on tosissaan talvi vissiin tehnyt tuhoja. Tosi paljon mennyt puita poikki. Hienon näköinen hattupuun. Oliks tolle joku nimitys, kun syntyy tommonen latvustomänty? Kommentoi tohon alle, jos tiedät. Kyllähän siellä sadetta pitelis ja jonkunnäköistä leiriä. Ei siellä nyt nukkumaan pysty, kun on toi kivi tuolla, mutta hieno paikka silti. Jahas, mahtuukohan täältä pulleempi poika kulkemaan? Just. Ylöspäin käy matkamme. Alettaisikohan me kohta saavuttaa se mummosali. Hienon näköinen mänty siellä, kunnon vanha aihkimänty. Sillä saattaa olla jokunen vuosi mittarissa. Hienon näköinen. Kunnon kilpikaarna ja kaikki.
reitti laskeutui taas metsän siimekseen tuolta kalliolta ja ylitettiin tommonen pieni purokin tossa. Hienon näköistä metsämaastoa ja tosissaan pysähyin tarkistelee tuohon jo vähän P-Park-karttasovelluksesta. Paljon tonne mummusalille on matkaa. Linnuntietä näytti 300 metriä, niin ei oo enää paljolti. Vitsit, siikatkaa nyt tätä paikkaa. Tää on ihan mieltä. Täältä löytyy vaikka ja mitä. Hienosti saniaisia kasvaa tässä kallion kukoissa. Tuolta alkaa samalla myös kosken pauhu kuulumaan. Elikkä ei olla enää kaukana siitä Palakoskesta ja sen yläpuolellahan sen mummusalin piti olla. Tää on kyllä hitain vaellus, mitä mä oon varmaan ikinä tehnyt. Tai vaellusretki. Ollut niin paljon kaikkea hienoa ihmeteltävää. Mutta nyt lähdetään ottaa selvää, että miten me päästäis tonne ylös. Mikä voima tämmöisessä koskessa tulee. Vaikkei tääkään nyt oo joku 5-6 metriä leveä, mutta aivan järkyttävä pauhi. Aika pieneksi tuntee itse. Se olisi enää 100 metriä mummotunneli, ei kun siis mummusali. Ei muuta kuin kohti noita happoportaa. Kyllä on taas mies huonossa kunnossa. Apottaa pikkumäet.
sanoi, tossa on ton Palokosken joen laakso. Hienon näkön. Alkaa lehtipuut saamaan kans lehtiä. On niin paljon vihreän eri sävyjä. Mä rupeen etsiä tähän nyt riippumatolle paikkaa ja näissä maisemissa me vietellään sitten loppuilta. Kello on jo 8:15. Täällä ei tosissaan mitään leiripaikkaa ole, mutta UVin alueilla saa tietysti joka miehen oikeuksilla yöpyä. Tulia täällä ei saa tehdä. Tää on tosissaan Vihdin aluetta eikä Metsähallituksen, niin risukeitintäkään ei voi käyttää, mutta kokkaillaan Trangian polttimon kanssa tossa noin sitten safkat meille. Mutta nyt leirin kasaukseen. Riippari taipu siihen. Vähän oli hankaluuksia löytää sellaista hyvää paikkaa, mutta tähän vielä ilta-aurinko kivasti hellii. Eikä ole pahemmin tuultakaan tähän kohtaan. Tässä saadaan nukuttua hyvät yöunet. Mutta kello on nyt jo 8:45, niin nyt lähdetään tuohon noin fiilistelemaan auringonlaskua ja kokkailemaan sellaista pekonimakkarapataa tai miksikä sitä nyt sitten sanoisi. Eli ruuaksi olisi tosissaan tällaista riisipahdetulla valkosipulilla paistoriisiä ja paprikaasipulia ja valkosipulia ja sitten näitä maakareiden valentino, eli se valkosipulimakkara, mistä mainitsin silloin risu tosta Trangian videolla, niin tää on se toinen hyvä. Ja sinne vähän pekonia vielä tuomaan rasvaisuutta. Aamupalaksi jätetään puolet pekoneista ja tehdään munakas aamulla. Mutta käydäänhän hommiin vielä, kun valoa riittää. Niin aurinko tosissaan on alkamassa painumaan tonne mailleen. Niin tässä on silleen jo vähän hoppukin. Nyt mä luulen, että mä oon ansainnut tän mun reissun yhden Fat Lizardinkin tässä kohtaa nyt. Ei muuta kuin käydään fiilistelemään kaunista auringonlaskuiltaa ja hyvän ruuan merkeissä. Thank you.
Nonni. Eiköhän me aleta kutsua tätä valmiiksi. Tosta on sinullekin loppumassa ihan kohta. Ai ai ai. Maagisen hyvät tuoksut. Täältä vielä lusikka ja ei muuta kuin ääntä kohti. Voisi sanoa, että valkosipuli on tarpeeksi, kun on kaksi valkosipulin kynttä ja valkosipulin makkaraa ja vielä paahdettua valkosipuliriisiäkin. Mutta mä oon kova valkosipulin ystävä kyllä. Näin se rupesi vähän kylmäkin tulemaan heti kun toi aurinko laski maille. Tää varmaan laittaa jo takki päälle. Sitä ei oo koko reissussa näkynytkään, että lämmin on ollut. Tos vaeltaessa suorastaan kuuma. No mutta, teidän ei nyt tarvitse tätä mun mässäilyä tän enempää katella, niin mä syöpäsen tän näin huiviin ja katsotaan sitten, höpistäänkö vielä mitään vai painutaanko suoraan sitten unten maille tonne riippariin. Näin se ilta koitti ja aurinkokin painui maillensa. Mä tosissaan kömmin tänne riippumaton suojiin jo ja näköjään retkirepun Peetteriltä tullut uusi video. Vaellus Pukalassa ja mukana näyttäisi olevan retkipuudeli. Ajattelin sitä nyt tässä näin käydä loppuillan iloksi seurailemaan. Sen kun kattoo, niin onkin sopivasti puoli yö ja joutaakin jo unten maille. Mutta mä rupean katsoa sitä, niin ei muuta kuin hyvää yötä kaikille ja Peetterille terveisiä. Tuli vastaanotto sammakon kutua tässä ojassa ihan isot määrät. Tuntuu, että nykyään vähän harvemmin tuota näkee, että sitten on monta vuotta aikaa kun on viimeksi nähnyt. Tuntuu, että lapsena sitä näki aina tosi paljon. En tiedä, onko se sitten vähentynyt. Toi on kyllä asia, mitä on tullut mietittyä itsekin, että sammakon kutu ei enää näe samaa mallia kuin lapsena näki. Mut ehkä se johtuu vaan siitä, että lapsena sitä on möyrinyt kaiken maailman oissa ja pyörimässä siellä. Ne on ehkä tullut paremmin vasta, nykyään ei tuu siellä enää niin möyrittiin. Hyvää huomenta. Kello olisi jo 9:30 ja ei vaan jaksa nousta. Täällä on niin hyvä köllötellä. Herättiin tällaiseen kauniiseen kirkkaaseen aurinkoiseen päivään. Vähän tuuleksi enemmän kuin eilen, mutta se on luvannut lämmintä päivää. Mutta lähdetäänhän kokkailemaan aamupalaa tonne kallion kupeeseen taas. Just olin käymässä purkamaan tätä leiriä, niin huomasin, että tarppiin on tullut reikä tohon noin. En tiedä hankasko, kun toi rinkka oli, niin tätä kiveä vasten jotenkin. Pitää katsoa himassa, jos siihen laittaisi jotain
ilmastointiteippiä tai jotain. Eiköhän sen saa paikan. Se on näissä ultralight-tarpeissa se vaara aina. Mutta nyt leirin purku. Tein nyt tosissaan sellaisen päätöksen, kun täällä tuulee niin paljon, että mä syön tässä vaan yhden pasteen ja hörppään vähän vettä ja sit jatketaan tonne alas ja tätä Palakosken reittiä tonne järvimaisemiin, niin mä ajattelin, että siellä voisi olla vähän tyynempää ja parempi kokkailla sitten se pekoni munakas aamupala. Mutta nyt yksi pastejani jaksaa jatkaa taivalta. Keli on kyllä mitä parhain muuten, paitsi tää tuuli vaan. Katoin sääennustetta, niin se lupas 18 astetta tälle päivälle. Voi olla, että pitää tästä hupparia ottaa tänään jo pois. Rinkkakin tuntuu jo paljon kevyemmältä kuin eilen. Saanut juomaa ja ruokaa pois. Mulla oli tosissaan toi juomarakkokin mukaan, niin mulla oli kaikki noin 4 litraa vettä mukana. All right, matka jatkuu. Tää on tosissaan sit todella jyrkkä tää nousu tuolta Palakoskelta tänne mummusalille. Että ei sovi kyllä ihan kaikista huonoimmin liikkuvalle. Juurakkoa ja kivikkoa on aika paljon. Näköjään tultiin toi 3 kilsaa, että tänään meillä on vaan 1,3 kilsaa jäljellä lepposta haikkia. Ja otetaan sit järven rannalta joku hyvä aamupalapaikka, niin kokkaillaan siellä. Ja oli kyllä hyvä peliliike ottaa heti nyt toi huppari pois. Että tänne metsän siimekseen kun laskeutui, niin ei tuule yhtään ja täällä on aika lämmin. Tosta alkaisi tosissaan toi Palakoski. Ensimmäiset laineet lyö sieltä. Sitten se kuohuukin jo tuolla valtoimenaan. Pari joutsenta, ainakin yksi. Saadaan katsoa, jos saata siitä kuvia. Tuolla näkyy.
and blood that flows through me and wants nobody else. See through me and all of my charades. I am not any less afraid. Just the thought of you that sets it right. Baby, you're my light. I never wanna fall away or lose my sight. Am I hanging on too tight? For me, it's just the thought of you that sets it right. Baby, you're my light. I never wanna fall away or lose my sight. Am I hanging on too tight? For me, it's just the thought of you that sets it right. Baby, you're my light. Nythän tässä kävikin silleen, että mä ajatuksessani haahuilin onneni ohi ja toi järvikin jäi nyt taakse ja tähän alkoi tällainen sepeli maantie ja autokin jo häämöttäisi tuolla kaukana. Tai ihan nyt skippaa sen aamupalan teon. Nyt tuolla pasteijalla jaksaa kotiin asti ja kokkaillaan aamupala sitten siellä. Kyllähän tässä on akut ladattu jo. Kello olisi yksi nyt iltapäivälle. Mutta tää oli kyllä hieno retkikohde, tää Palakoski. Suosittelen ehdottomasti kaikkia tulee testaamaan tätä. Mutta palataanpa seuraavien videoiden merkeissä. Moikka moi!